palveluissa asiakaspäällikkönä. Ja olen tässä nyt tänään Juhani Tonterin ja Aki Laurilan kaverina sitten pitämässä tätä kantaverkon kehittämissuunnitelman webinaaria. Ja Aki Laurila voisi tuossa esitellä itse ennen kuin päästetään tuo Juhani Tonteri ääneen. Joo, eli Aki Laurila, tulen verkon suunnitteluyksiköstä ja vedän sitä ja tässä kantaverkon kehittämissuunnitelma on nyt tällä kertaa sitten järjestyksessä, jos tuossa oikein laskin, niin 6. kantaverkon kehittämissuunnitelma. Näitä on vuodesta 2013 lähtien tehty. Ja Juhani Tonteri on tässä ollut tämän vuoden kehittämissuunnitelma projektipäällikkönä. Eli ole hyvä, Juhani. Ennen kuin päästään Juhani ääneen, Jarno tässä vielä kertoo, eli me tullaan tallentamaan tämä webinaari ja tämä löytyy sitten tuolta YouTube-kanavalta, eli laitetaan linkki sinne ja kalvot tullaan myös julkaisemaan jälkikäteen, eli saatte sitä materiaalia. Ja jos on kysymyksiä, niin laittakaa tuonne chatin puolelle, minä keskeytän Juhania aina tarvittaessa. Tai sitten käpälää ylös, jossain vaiheessa voidaan pitää myös taukoja, että voi kysyä, mutta olkaa aktiivisia myös, jos tulee asioita tai kysyttäviä kohtia mieleen. No niin, Juhani, ole hyvä. Joo, no niin, tervetuloa kaikille tähän webinaaritilaisuuteen. Ja mä oon tosiaan Juhani Tonteri ja teen Fingridillä kantaverkon suunnittelua ja vastuualueena on ollut viime vuosina toi Pohjois-Suomi ja tänä vuonna sitten vetänyt myös tätä kehittämissuunnitelman päivittämistä. Ja vielä kerran sanotaan, että tilaisuus tosiaan tallennetaan, niin ei jää kellekään epäselväksi, eli se on sitten nähtävissä jälkikäteen siellä YouTube-kanavalla ja saadaan sitten myös sitten viestiä vähän paremmin vietyä kaikille halukkaille. Ja kysymyksiä sinne chatin puolelle tosiaan, niin vastaillaan sitten parhaamme mukaan. Mutta mennään sitten itse asiaan, eli ajatuksena on tänään käydä nyt tätä kantaverkon kehittämissuunnitelmaa vuosille 2024-2033 ja lähdetään liikkeelle ensin vähän noista lähtökohdista, eli mikä tämä kehittämissuunnitelma yleensä on ja minkälaisia suunnittelukriteereitä meillä on tähän kantaverkon kehittämiseen. Sitten käydään läpi näitä toimintaympäristön muutoksia, mitkä vaikuttavat meidän kantaverkon suunnitteluun ja katsotaan vähän noita liityntäkyselymääriä ja hankemääriä, mitä meillä on tiedossa ja pikkusen ennusteita, että miten me ennustetaan, että nämä tuotanto- ja sähkönkulutus täällä Suomessa tulee muuttumaan tulevaisuudessa. Ja sen jälkeen mennään sitten itse tuohon kehittämissuunnitelman hankkeisiin, eli katsotaan sitä 10 vuoden investointisuunnitelmaa, mikä meillä on tällä hetkellä näköpiirissä, ja lopuksi sitten vielä vähän noita sen 10 vuoden jälkeisiä hankkeita, mitä siellä saattaa sitten olla tulossa seuraavana. No niin, mutta sitten näihin lähtökohtiin, eli lähdetään liikkeelle ihan siitä, että mitä tässä on nyt tänä vuonna tehty, eli tosiaan tämä on ollut tällainen vuoden mittainen hanke nyt päivittää tämä kehittämissuunnitelma. Tämähän tehdään aina 2 vuoden välein, eli käytännössä toi ensimmäinen puoli vuotta tehtiin tätä kehittämissuunnitelman luonnosta ja sen jälkeen jaettiin se asiakkaille ja sidosryhmille ja tietysti kaikille halukkaille muillekin kommentoitavaksi ja elokuun lopussa sitten saatiin nuo viimeisetkin palautteet ja kommentit sitten meille, jonka jälkeen käytiin niitä läpi ja tehtiin tarvittavat päivitykset tuohon kehittämissuunnitelmaan ja myös julkaistiin sitten toi meidän vastine niihin saatuihin palautteisiin ja lausuntoihin. Ja nyt sitten tämän viikon maanantaina julkaistiin se lopullinen kehittämissuunnitelma sitten tältä osin siellä meidän verkkosivuilla. Ja sitten tuossa vielä vähän listattuna noita esityksiä, mitä ollaan pidetty tässä vuoden aikana, eli mehän ollaan nyt käyty jokaisella alueella, Länsi-, Pohjoinen, Etelä- ja Itä-Suomi, kertomassa näistä meidän suunnitelmista alueellisesti, ja niissä on käyty myös vähän tarkemmin läpi sit niitä alueiden yksityiskohtaisempia investointisuunnitelmia. Eli tänään käydään sitten vähän yleisemmällä tasolla läpi näitä investointeja. Sitten on käyty myös tuolla maankäyttö- ja rakennuslakineuvottelupäivillä Rovaniemellä ja nyt ollaan tässä webinaarissa ja sitten vielä tuolla kantaverkkotoimikunnassa on joulukuun puolivälissä esiintyminen. Ja
sitten haluan sanoa ison kiitoksen kaikille, jotka lähetti lausuntoja, kommentteja tähän kehittämissuunnitelmaan, eli siitä on valtava apu meille, että saadaan tämä kehittämissuunnitelma tehtyä sellaiseksi, että se myös sitten palvelee meidän asiakkaita, eli heitä, ketkä sitten sitä kantaverkkoa pääasiassa käyttää. Ja tänä vuonna saatiin ennätysmäärä lausuntoja yhteensä 50 eri toimijalta, ja uusina lausujina oli sitten noita kuntia ja maakuntaliittoja, joiden kommentit oli myös erittäin tervetulleita ja antoi hyvää uutta näkökulmaa tähän meidän suunnitteluun. Ja kaikki nämä teidän antamat lausunnot, joiden julkaisu on saatu lupa, niin on nähtävissä myös tuolla verkkosivuilla, ja sieltä löytyy myös se meidän tekemä vastine sitten näihin lausuntoihin. No vielä alustuksena, että mikä se kehittämissuunnitelma nyt oikeastaan on. Eli kyseessä on tosiaan seuraavan 10 vuoden investointisuunnitelma, ja se on nyt tämän ajan hetken näkemys niistä tulevista investoinneista, mutta tosiasiassahan me päivitetään investointisuunnitelmaa käytännössä viikoittain sitä mukaan, kun asiakashankkeet etenee tai tulee muita, esimerkiksi kantaverkon kuntoon liittyviä uusia tietoja. Eli tämä ei missään nimessä ole mikään kiveen hakattu tai lukkoon löyty suunnitelma, vaan tätä päivitetään tarpeiden mukaan sitten tässä ajan kuluessa. Ja pohjana näissä investoinneissa on sitten pääasiassa uudet asiakastarpeet, myös sähkömarkkinoiden tarpeet, kantaverkon kunnosta aiheutuvat perusparannus- ja uusimistarpeet ja sitten nämä pääsiirtoverkon siirtotarpeet. Ja lisäksi tässä on huomioitu myös sitten Itämeren alueen ja Euroopan 10-vuotinen verkkosuunnitelma. Eli tämä on yhteensopiva sitten niiden kanssa. Ja kehittämissuunnitelmahan löytyy sieltä verkkosivuilta myös, eli sitä, jos ette ole vielä ehtinyt tässä muutaman päivän aikana tutustumaan, niin sieltä löytyy. Ja näitä suunnitelmiahan on tosiaan useammalla eri tasolla, eli tämä ENTSO-E, joka on eurooppalaisten kantaverkkoyhtiöiden kattojärjestö, niin vastaa tästä Euroopan laajuisen 10-vuotissuunnitelman laatimisesta, ja siinä alueella Suomi kuuluu tähän Itämeren alueeseen, joka laatii myös oman alueellisen suunnitelmansa. Ja sitten täällä kansallisella tasolla meillä on Suomi jaettu 4 alueeseen, joita seurataan jatkuvasti ja joiden investointisuunnitelmia päivitetään aina tarpeen mukaan, ja niistä koostuu sitten myös tämä meidän koko Suomen kehittämissuunnitelma. No, tavoitteena meillä on ollut näissä investoinneissa, miten nyt ollaan suunniteltu, niin Suomen kilpailukyky ja nämä ilmastotavoitteiden saavuttaminen. Eli nythän meillä on Suomessa erinomainen tilanne siinä mielessä, että muihin Euroopan maihin verrattuna meillä on huomattavan hyvät olosuhteet saada tänne maahan uutta uusiutuvaa energiantuotantoa, ja hankemäärät meillä on ihan ennätysmäiset tällä hetkellä, ja uutta puhdasta sähkön tuotantoa on myös viime vuosina tullut jo isot määrät tuonne verkkoon. Ja sen seurauksena, että tätä uutta puhdasta sähkön tuotantoa tulee järjestelmään, niin se houkuttelee myös näitä vihreitä energiaa tarvitsevia teollisuushankkeita, ja niitä meillä on nyt myös ilahduttava määrä täällä Suomessa. Katsotaan vähän myöhemmin tarkemmin niitä hankemääriä, mitä meillä on tiedossa. Ja tosiaan Suomihan on yksi houkuttelevimmista investointikohteista tällä hetkellä, että jos ajattelee ihan vaikka maankäytöllisesti, jos verrataan Keski-Euroopan maihin, niin meillä on huomattavan hyvät olosuhteet rakentaa uutta puhdasta sähkön tuotantoa, ja meillä on myös yhteiskunnan tuki niille hankkeille. Ja paljon vesivoimaa esimerkiksi Pohjoismaissa, mikä tasaa sitten sitä vaihtelevaa sähkön tuotantoa, ja sitten meillä on myös hyvin ydinvoimaa, jota kaikissa muissa Euroopan maissa ei ole. Ja totta kai kun rakennetaan paljon uutta siirtoverkkoa, niin sillä on ympäristövaikutuksia, ja tämä luonnon monimuotoisuuden suojelu ja ilmastonmuutoksen hillintä sitten yhdessä huomioidaan näitä hankkeita suunniteltaessa ja koitetaan rakentaa siten, että ympäristövaikutukset olisi mahdollisimman vähäisiä. Mutta samalla täytyy tietysti pitää huoli siitä sähköjärjestelmän toimintavarmuudesta, että niitä kahta näkökulmaa myös tasapainoillaan sitten niitä esimerkiksi voimaehtoreittien
suunnittelussa. No sitten vähän näistä suunnitteluperiaatteista vielä, minkä pohjalta kantaverkkoa suunnitellaan. Eli meillä on tiettyjä velvollisuuksia, jotka meidän täytyy täyttää, ja sen lisäksi on tietysti tämä olemassa oleva kantaverkko, josta pitää huoli ja varmistaa, että se on hyvässä kunnossa. Ja tuommoisia isompia tavoitteita meillä on suunnittelussa sitten tietysti tämä siirtokapasiteetti, eli sitä pyritään ylläpitämään ja kasvattamaan siten, että se riittää asiakkaiden tarpeisiin, sähkömarkkinoiden tarpeisiin ja tietysti koko yhteiskunnan tarpeisiin. Ja koska kyseessä on yhteiskunnan rahat, joilla investoidaan, niin tietysti toiminta halutaan pitää mahdollisimman tehokkaana. Ja myös pyritään suunnittelemaan kantaverkko siten, että se on turvallinen käyttää. Ja sitten olennaista on myös, että ei tehdä yliinvestointeja, vaan pyritään mitoittamaan se laatu ja laajuus hankkeissa siten, että tehdään sen verran, mitä täytyy tehdä, että saadaan mahdollisimman paljon näitä hankkeita liitettyä, mutta pyritään välttämään sitten turhaa investoimista. Ja sitten meillä on tämä N-1-periaate, eli kantaverkon tulee kestää mikä tahansa yksittäinen vika ilman, että se aiheuttaa sitten laajenevaa häiriötä. Ja iso osa tätä suunnittelua on myös sitten yhteistyö muiden tahojen kanssa, eli asiakkaat, muiden maiden kantaverkkoyhtiöt, viranomaiset, maanomistajat ja kaikki muut sidosryhmät, jotka pyritään sitten osallistamaan tähän suunnitteluun. Tässä on alareunassa vielä vähän näitä kaaviokuvia tästä meidän suunnittelusta, eli jos lyhyesti käydään vielä näitä läpi, niin käytännössähän kaikki lähtee liikkeelle siitä, että meillä on tiettyjä ennusteita tulevaisuudesta ja näitä tulevaisuuden skenaarioita mallinnetaan sitten sinne meidän järjestelmiin ja pyritään selvittämään, että minkälaisia siirtotarpeita ne aiheuttaa ja tarkastellaan, minkälaisia kantaverkkovahvistuksia sitten ne edellyttää meiltä tulevaisuudessa. Ja suunnitteluahan me tehdään aina tuonne 25 vuoden päähän asti parhaimmillaan tässä meidän sähköjärjestelmävisiossa. Ja nyt tässä kehittämissuunnitelmassa on keskitytty sitten tähän seuraavan 10 vuoden aikaväliin, mutta käytännössä ne hankkeet lähtee jo hyvin aikaisessa vaiheessa meillä selvitykseen. Meillä on iso määrä erilaisia voimajohtoselvitystarpeita ja reittejä ja hankkeita esimerkiksi, joita sitten täsmennetään sitä mukaan, kun maailman ympärillä etenee. Ja sitten vielä ennen kuin mennään niihin toimintaympäristön muutoksiin, niin katsotaan vähän tätä meidän olemassa olevaa verkkoa. Eli tässä on nyt kantaverkon voimajohtojen ikäjakauma. Käytännössä nämä kuvaa voimajohtopylväiden käyttöönottovuosia. Ja tästä nähdään, että isoin massa meidän voimajohto-omaisuudesta on täällä 70-80-luvulla, mikä tarkoittaa sitä, että meillä tulee paljon voimajohto-uusintoja tuossa 2030-luvulla ja siitä eteenpäin. Ja lisäksi meillä on sitten jo 40-, 50-, 60-luvun ikääntyneitä voimajohtoja, joita paraikaa uusitaan, ja siellä on paljon myös tätä 220 kilovoltin verkon uusintaa sitten tulossa ja meneillään. Ja sähköasemien osalta sähköasemat on sen ikäistä tavaraa, että moni näistä Suomen merkittävistä sähköasemista, jotka syöttää esimerkiksi isoja kaupunkeja, niin alkaa olla 40 vuoden iässä, mikä on tyypillinen sähköaseman uusimis- tai perusparannusikä. Ja näitä projekteja meillä on ollut paljon nyt meneillään ja lähivuosina myös tehdään. Ja sen jälkeen niiden osalta vähän rauhoittuu tilanne, mutta sitten meillä on iso määrä uusia sähköasemahankkeita ja myös nykyisten sähköasemien laajennushankkeita, jotka kyllä tuo paljon työkuormaa myös sinne sähköaseman puolelle. Mites Jarno, onko meillä yhtään kysymyksiä vielä tähän mennessä saatu sinne chatin puolelle? Joo, ei ole vielä ainakaan. Olkaa aktiivisia ja laittakaa kysymyksiä chatin puolelle, niin keskeytetään Juhania sitten välillä, niin emme yksin puheluksi, mutta ei ole vielä tähän vaiheessa tullut suuria kysymyksiä ainakaan noihin meidän perusteisiin. Lähdetäänkö me katsomaan niitä muutoksia sitten? Joo, mennään eteenpäin. Pistäkää ihmeessä tosiaan kysymyksiä heti, jos tulee jotain mieleen, niin vastaillaan sitten sitä mukaan. Joo, no sitten päästään näihin toimintaympäristön muutoksiin, ja täällä on myös niitä
hankemääriä ja ennusteita sitten tulossa, niin katsotaan vähän niitä, mutta katsotaan ensin vähän isompaa kuvaa taas, eli miten me nyt nähdään, että miten tämä energiamurros tulee vaikuttamaan tähän meidän järjestelmään ja minkälaisia haasteita meillä on, niin tietysti iso juttu on se, että tuotantorakenne muuttuu ja myös tämä yhteiskunnan sähköistyminen, eli sähkön kulutus kasvaa, tulee isoja yksittäisiä sähköä kuluttavia hankkeita ja ne vaikuttaa sitten kantaverkon investointitarpeisiin huomattavasti ja riippuen tietysti siitä, mihin ne sijoittuu, niin sen mukaan joudutaan rakentamaan myös niitä voimajohtoja. Mutta se, että mitkä niistä hankkeista sitten toteutuu, niin se on meillä iso epävarmuustekijä, eli vaikea sanoa, kun meillä on valtava hankemäärä, hankekyselyitä ja kuitenkin niistä vain murto-osa tässä seuraavan 10 vuoden aikana mahdollista toteutua, niin hirveän vaikea sanoa, että mitkä niistä hankkeista toteutuu. Ja sen takia meillä on sitten mahdollisimman joustava investointiohjelma, jotta sitä pystytään muokkaamaan tarpeen mukaan niin, että ne hankkeet sitten toteutetaan todellisiin tarpeisiin ja konkreettisten hankkeiden edistämiseksi. Ja toinen haaste on tietysti tämä olemassa olevan ja myös tulevan verkon siirtokapasiteetti ja sen riittävyys, eli se, että miten me sitten ehditään rakentaa verkkoa, jos näitä hankkeita tulee nopeasti ja miten myös sitten tätä järjestelmää tulee tulevaisuudessa mitoittaa, jotta me saadaan mahdollisimman tehokkaasti kantaverkko hyödynnettyä. No sitten kun paljon rakennetaan, niin myös resurssit tietysti on jossain kohtaa niukat ja kaikki suunnitteluluvitus, ympäristöselvitys ja rakentamisen resurssithan on käytössä myös muilla kuin Fingridillä, eli yhtä lailla jakeluverkkoyhtiöt ja kaikki muut toimialan hankkeet, jotka edellyttää luvittamista ja voimajohtoja, niin kaikki käyttää samoja resursseja ja nämä sitten myös rajoittaa sitä meidän mahdollisuuksia investoida. No sitten on vielä tietysti tämä sääriippuvaisen tuotannon lisääntymisen aiheuttama haaste tähän sähkön kulutuksen ja tuotannon tasapainottamiseen, eli joka hetkihän sähkön tuotannon ja kulutuksen täytyy olla samansuuruiset ja sen vaihtelevan tuotannon tasapainottaminen sitten edellyttää myös joustoa ja mahdollisesti uudenlaista teknologiaa ja sitten myös kantaverkon osalta. Ja sitten nämä suuntaajavaltaiset tai suuntaajakäyttöiset laitteet lisääntyy jatkuvasti kantaverkossa, eli perinteinen tahti konekäyttöinen sähköntuotanto vähenee ja tulee näitä suuntaajakäyttöisiä järjestelmiä, jotka sitten aiheuttaa tiettyjä haasteita meille, mutta palataan noihin kaikkiin vielä vähän tarkemmin sitten kohta. No sitten päästään niihin hankemääriin, eli tässä on nyt eilen napattu tilannekuva tästä meidän sähköntuotannon liityntäkyselyistä ja tällä hetkellä meillä on nyt tuommoinen reilu 340 000 megawattia sähköntuotannon liityntäkyselyjä, mikä on siis yli 20 kertaa Suomen huippusähkön kulutus tällä hetkellä. Eli aivan massiivinen määrä ja niistä suurin osa on maatuulivoimahankkeita, vajaasta 70 000 megawattia. Merituulivoimaa reilu 90 000 megaa ja sitten aurinkovoimaa reilu 80 000. Ja erityisesti nuo aurinkovoimahankkeet on viime aikoina kasvaneet. Siellä on tapahtunut kolminkertaistuminen tässä viimeisen vuoden aikana. Ja kartalla nähdään tuossa näitä julkisia hankkeita. Nähdään, että ne painottuu pääasiassa tänne läntisiin osiin ja pohjoisosiin Suomea ja keskiosiin. Eli siellä nähdään, että myös se sähkön tuotannon painopiste tulee sitten jatkossa olemaan. Jarnolla näyttäisi olevan asiaa. Jaan linkin meidän liityntäkyselyiden sivuston tuonne chatin puolelle, että käykää tekemässä, jos teillä on liityntä mielessä, niin sitä kautta uusia kyselyitä, niitä käsitellään luottamuksellisesti, mutta yksi kysymys tuli tuohon aikaisempaan osioon nyt, että miten tämä 220 kilovoltin voimajohdot, kun niitä uusitaan, niin uusitaanko niitä sitten 400 kilovoltin jännitteillä vai sanoit, että se on myös sitä ikääntyvää verkkoa, niin miten sitä Juhani uusitaan? Joo, meillä oli vielä muutama vuosi sitten aika paljon tämmöisiä 110 kilovoltin voimajohtohankkeita suunnitteilla ja iso osa niistä on siirtynyt 400 kilovoltin hankkeeksi, eli hankkeiden tehot on nykyään niin isoja, että se 110 kilovoltin verkko ei kaikkialla sitten riitä ja
näin ollen meillä on paljon uusia investoisia voimajohtohankkeita ja myös 220 kilovoltin osalta niin tehdään uutta 14 voimajohtoa tilalle esimerkiksi siellä Oulujoen korkeudella, jossa meillä on nyt sitä 50-luvun 220 voimajohtorakennetta. Rakennetaanko meillä nyt tulevaisuudessa kuinka paljon 220 kilovoltin verkkoa? Vai jääkö se nyt pikkuhiljaa pois? No se tulee painottumaan sinne Pohjois-Suomeen, eli siellä se on toimiva ratkaisu se 220 kilovoltin jännitetaso. Että siellä meillä on pitkiä yhteyksiä, mutta siirtotarpeet ei ole kuitenkaan niin isoja. Eli siellä se 110 kilovoltin verkko ei vielä riitä, mutta sitten taas 400 tällä hetkellä olisi vielä liikaa, joten sinne on sitten toteutettu sitä 220 kilovoltin jännitetasoa, jota on tarkoitus myös ylläpitää jatkossakin. Eli sinne se soveltuu erinomaisesti se 220 jännitetaso, mutta sitten taas Oulujolta etelään niin se tulee poistumaan. Ja on jo pitkälti poistunutkin tämä 220 kilovoltin jännite. Kiitos Juhani, ja hyviä kysymyksiä. Laittakaa vaan lisää tulemaan, niin saadaan sitten katsottua näitä tarkempia vastauksia. Mutta jatka vaan. No niin. Joo, no tässä oli tosiaan nämä tämän hetken hankekyselyiden sähkön tuotannon osalta, siis hankekyselyiden tilannekuva, ja jos vielä katsotaan pikkusen taaksepäin, niin tässä seuraavalla kalvolla on nyt edellisestä kehittämissuunnitelman webinaarista sama kuva rinnastettuna tähän nykyhetkeen, ja tästähän me nähdään, että 2 vuodessa meillä on sähkön tuotannon liityntäkyselyt yli kolminkertaistunut, eli vauhti on ollut aivan valtava, ja käytännössä me saadaan useampi 10 uutta liityntäkyselyä joka viikko tänne Fingridille, joita me sitten käydään jokainen hanke yksitellen läpi ja arvioidaan sitten, mihin niitä liityntäpisteitä osoitetaan ja miten ne vaikuttaa meidän suunnitteluun. Mutta todella kova vauhti ja se on vaan kiihtynyt tässä viime vuosina. No sitten niistä 340 000 megawattista, niin mitä me arvioidaan, että tässä vuosikymmenen aikana tulee toteutumaan, niin vasemmassa kuvaajassa on nyt tuulivoimahankkeiden Fingridin ennuste ja oikeassa kuvassa aurinkovoimahankkeiden kasvuennuste. Ja jos lähdetään liikkeelle tuosta tuulivoimasta, niin nuo kirkkaamman punaiset palkit osoittaa hankkeita, jotka on tehnyt kantaverkon liittymissopimuksen. Eli nämä on sellaisia hankkeita, joilla on käytännössä luvitukset kunnossa, rakennuslupa ja liittämisjohdosta tehty lunastuslupahakemus, ja käytännössä nähdään, että nämä hankkeet tulee toteutumaan, ja sen osalta tuo meidän kasvuennuste tuohon vuoteen 2026 saakka on sitten hyvin luotettavalla pohjalla. Ja tuosta kun katsotaan noita tehoja, niin me arvioidaan, että noin 2000 megawattia vuodessa tulee Suomeen uutta tuulivoimaa, ja sitten se kasvu mahdollisesti vielä kiihtyy tuossa 26 vuoden jälkeen. No, aurinkovoiman osalta ei ole noita hankkeita vielä kantaverkossa läheskään niin merkittävästi kuin tuulivoimaa, mutta olikohan viime vuonna, kun tuli ensimmäinen aurinkovoimahanke kantaverkkoon, ja siitä ne alkaa pikkuhiljaa nyt sitten lisääntymään myös, ja arvioidaan, että se on noin 1000 megaa vuodessa, mitä saadaan aurinkovoimaa sitten kantaverkkoa tuossa vuodesta 2024-2025 eteenpäin. No sitten katsotaan samaa asiaa vähän toiselta puolelta, eli nämä teolliset investoinnit ja sähköä kuluttavat liityntäkyselyt, ja näitä meillä on nyt 24 gigawattia, eli jos niitä sähkön tuotannon kyselyitä oli 340 gigawattia, niin näitä on 24. Ja tuossa oikeanpuoleisessa kuvaajassa on meidän ennuste, miten sähkön kulutus Suomessa kasvaisi vuoteen 2030 mennessä, ja tämä on hyvin kunnianhimoinen ennuste, etenkin kun ottaa huomioon, että sähkön kulutus Suomessa on viime aikoina laskenut, mutta joka tapauksessa kun mietittiin tätä, tai yleensäkin kun mietitään näitä meidän pitkälle tulevaisuuteen katsovia investointeja, niin me halutaan rakentaa ne sen mukaan, että me pystytään mahdollistamaan asioita, jos tämä ennuste ja maailma menee niin kuin me optimistisesti arvioidaan. Ja suurin osa kasvusta tulisi sitten näistä teollisuushankkeista, esimerkiksi terästeollisuudesta,
ja datakeskuksista ja samanlainen potti, reilu 20 terawattituntia tulisi sitten vedyn tuotannosta ja sähköpolttoaineista. No sitten on rakennusten lämmitysratkaisut ja myös tämä kaupunkien lämmitysratkaisut, eli sähkökattiloitahan tulee koko ajan kiihtyvää tahtia ja samalla perinteistä lämmöntuotantoa ja sähkön tuotantoa poistuu kaupunkialueelta, jolloin kaupunkien se sähkön kulutus ja sähkön alijäämä kasvaa, mikä edellyttää myös kantaverkkoinvestointeja sitten kaupunkialueille. Ja Jarnolla on taas lisättävää. Onko kysymys tullut? Joo, kyllä. Tämä 220 kilovolttia nyt rupesi kiinnostamaan yleisöä. Hienoa, että sitä kysytään. Minä voisin kyllä melkein vastata tähän kysymykseen. Tämä on sopimiseen liittyvä asia. Eli voiko 220 kilovoltin verkko ottaa vielä uusia liittymiä, vaikka sitä ollaan nyt sitten pikkuhiljaa ajamassa alas, varsinkin tuon Lapin eteläpuolella, niin kyllä nykyisiin 220 kilovoltin verkkoista tarkoittaa pohjoisen Lapin aluetta, niin sinne otetaan uusia liittymiä. Yleisten liittymisehtojen mukaan 110 kilovoltin verkkoa voi poikkeustapauksessa tehdä voimajohtoliityntöjä, mutta 220 kilovoltin verkkoa niitä ei voi tehdä. Eli ne liittymät katsotaan siellä Lapin alueella sitten sähköasemille. Ja sitten jos on poistuvaa verkkoa, niin pyritään katsoa se liittymä niin, että se niin kuin on pitkäaikaisesti käytettävissä, kun mennään tuonne vähän etelämmässä. Mutta Lapin alueella se on kyllä mahdollista, mutta sinne olemassa oleville asemille niitä suuntia osoitellaan. Joo, kiitos kysymyksestä. Pistäkää vaan lisää tulemaan tasaiseen tahtiin. Joo, no jäätiin noihin lämmitysratkaisuihin, eli ne tuo nyt sitten tuommoisen 5 terawattitunnin kasvun tänne meidän ennusteen mukaan Suomeen, ja sitten on vielä pienempinä komponentteina noin sähköautot 2 terawattituntia, ja sitten muu kulutus- ja siirtohäviöt, joiden yhteisvaikutus olisi 1 terawattitunnin. Ja näin me päästäisiin tuonne 136 terawattituntiin vuoteen 2030 mennessä, ja nyt sitten seurataan mielenkiinnolla, että miten investointitahti etenee ja miten saadaan investointipäätöksiä. Ja tuntuu isoilta kasvuluvuilta tietysti nämä, mutta jos otetaan esimerkkinä vaikka yksi yksittäinen terästeollisuusinvestointi, joka Suomeen tulisi, niin se edellyttäisi 1 Olkiluoto 3 verran sähköenergiaa, eli yksikin investointipäätös saattaa nostaa Suomen sähkön kulutusta hyvinkin merkittävästi. Ja tosiaan se, mihin nämä perustuu, nämä meidän arviot, niin tähän vasemmanpuoleiseen kuvaan, eli meillä on näitä liittymiskyselyjä 24 gigawattia, ja sitten jos katsotaan niitä tuolta ympäristöhallinnon verkkopalvelun kautta, niin nähdään, että niistä on ympäristövaikutusten arviointi- tai luvitusmenettelyssä 4 gigawattia, mikä vastaa jo reilua 1/3 koko Suomen sähkönkulutuksesta tällä hetkellä. Ja investointipäätöksiäkin on tehty jo 1 gigawatin edestä, ja nämä on pääasiassa sitten niitä kaupunkien sähkökattilahankkeita. Ja sitten jos katsotaan vähän vielä rinnakkain tätä sähkön tuotanto- ja kulutusennustetta, niin nähdään tuosta vasemmanpuoleisesta kuvaajasta, että me arvioidaan tämän sähkön tuotannon kasvavan ensin, ja sitten tämä sähkön kulutus tulee perästä. Eli käytännössähän nämä isot teollisuusinvestoinnit vaatii ison määrän sitä puhdasta sähköenergiaa toteutuakseen, ja näin ollen tuo sähkön tuotanto tulee ensin ja kulutus sitten perästä. Ja 25 vuoteen mennessä meillä näyttäisi olevan tuuli- ja aurinkovoimaa jo 30% kokonaisenergian tuotannosta, ja 30 vuoteen mennessä se on sitten jo yli puolet. Ja tällä hetkellähän Suomi on jo sähköenergian osalta energiaomavarainen, eli jos katsotaan viimeiset 12 kuukautta, ja sitten jos katsotaan 30 vuotta, niin silloin meillä näyttäisi olevan sähkön nettovienti tuommoinen 50 terawattituntia. Mutta totta kai tämä sähkön tuotannon kasvu riippuu ihan siitä, miten näitä sähköä kuluttavia teollisuusinvestointeja tulee Suomeen. Eli jos sähkön kulutus ei kasva, niin siinä ei silloin tietenkään myöskään sähkön tuotantohankkeet etene näiden ennusteiden mukaan. Eli täytyy tietysti olla kulutusta ja kysyntää, että myös on sitä tarjontaa. Joo. Sitten olisi vähän niitä haasteita, mitä tämä meille aiheuttaa, niin seuraavat muutama
muutama slaidia. Ei ole Jarno tässä kohtaa varmaan ehtinyt tulla muita kommentteja. Joo, ei ole kysymyksiä, niin lähde kertomaan, että minkä näköiseltä se voimajärjestelmä näyttää tulevaisuudessa. Niin katsotaan, jos sieltä tulee niitä kysymyksiä sitten. Ja tosissaan tämä osalle saattaa olla, joka on ollut tuolla tilaisuuksissa mukana, niin ehkä hieman päällekkäisyyttä, mutta se on hieman päivitetty asioita. Ja siinä mielessä uusia jäseniä niin tulee uutena asiana varmaan osa. Ja tosiaan kaikille, jotka sitten jälkilähetyksenä webinaarista seuraa, niin myös halutaan tuoda tämä koko paketti sinne, niin on sitten koko kehittämissuunnitelma hyvin dokumentoitu myös näin webinaarimuodossa. Mutta sitten niihin haasteisiin, eli nythän me nähdään, että se sähkön tuotanto painottuu tänne länsi- ja pohjoisosiin, ja sitten sähkön kulutus vaan entisestään kasvaa täällä eteläosissa, mikä tarkoittaa sitä, että siirtotarpeet lännestä ja pohjoisesta etelään vaan lisääntyy. Tällä hetkellä meillä on 5 kappaletta 400 kV voimajohtoja, jotka kulkee pohjois-eteläsuunnassa, ja nyt sitten tämän investointisuunnitelman lopussa vuonna 2032 meillä olisi jo 11 kappaletta. Eli nähdään, että tämä pohjois-eteläsuuntainen sähkön siirtotarve voi jopa moninkertaistua. Ja totta kai sitten halutaan myös hyödyntää se olemassa oleva verkko mahdollisimman tehokkaasti, eli kannustetaan hankkeita liittymään alueelle, missä sitä sähkönsiirtokapasiteettia on nyt saatavilla tai nopeasti ja kustannustehokkaasti lisättävissä, mutta yhtä lailla sitten niillä alueilla, missä saattaa sähkönsiirtoverkko rajoittaa, niin ollaan tehty tämmöisiä joustavia liittymisratkaisuja siksi aikaa, kunnes nämä tarvittavat verkkovahvistukset sitten on toteutettu. Ja näitä sitten katsotaan tapauskohtaisesti, että milloin olisi mahdollista tämmöisiä ylimääräkauden ratkaisuja käyttää. Mutta nyt kun tosiaan nämä sähköntuotantohankkeet on valtavan kokoisia, tuulivoimahankkeet alkaa olla teholtaan semmoisia ydinvoimalaitoksen kokoisia ja on merituulivoimaa ja kaiken näköistä suunnitteilla, niin tämä käyttövarmuustason säilyttäminen näillä alueilla, mihin tulee huomattavasti tuotantoylijäämää, niin se edellyttää toisinaan myös sitten tuotannon rajoittamista, ja näin on esimerkiksi länsirannikolla jo jouduttu tekemään suunniteltujen keskeytysten aikana, jotta on sitten pystytty varmistamaan siitä, että jos sen keskeytyksen aikana tulee joku häiriö, niin meillä ei sitten tapahdu mitään suurhäiriötä tai vastaavaa, ja tämmöinen trendi luultavasti vaan jatkuu sitten, kun näitä hankkeita liitetään lisää tänne kantaverkkoon. Ja siitä päästäänkin sitten tähän kantaverkon mitoittamiseen nyt sitten järjestelmässä, joka on suurimmaksi osaksi sään mukaan vaihtelevaa, eli jatkossahan nämä suurimmat siirtotarpeet tulee todennäköisesti ajoittumaan näihin voimakkaisiin tuulirintamiin, jotka saattaa kestää vain muutamia tunteja, ja se, että me varauduttaisiin siihen, että näiden muutamien tuntien aikana tulee kantaverkon mitoittava vika ja tehdään sen takia esimerkiksi ylimääräinen 400 kV voimajohto, niin se ei ole välttämättä kustannustehokasta. Ja näin ollen voi olla, että jatkossa enemmän ja enemmän sitten säädetään tuotantoa, kulutusta ja sähkövarastoja paikallisesti, jotta sitten selvitään kustannustehokkaammin näistä mahdollisista häiriötilanteista silloin, kun on oikein paljon sitä tuulta ja aurinkoa tuottamassa sähköä. Ja näinä tilanteinahan sitten, niin kuin nyt esimerkiksi näissä länsirannikon keskeytyksissä myös nähtiin, niin yleensä silloin, kun sitä tuulivoimaa on paljon verkossa, niin myös se sähkön hinta on edullisempi, jolloin se jouston haitta on itse asiassa yllättävän kohtuullinen siitä huolimatta, että joudutaan rajoittamaan tuotantoa. Ja sitten meillä on muutaman vuoden aikana ollut jo tämmöinen OneNet-hanke, jossa on selvitetty erilaisia markkinaehtoisia joustoratkaisuja ja niiden hyödyntämistä, ja se selvitystyö edelleen jatkuu, ja toivottavasti saadaan joskus myös tämmöisiä markkinapaikkoja, missä sitten voi näitä joustoja tarjota, ja sieltä myös sitten niitä voi hankkia. Ja joustoista jatketaan sitten vielä näihin sähkövarastoihin, eli nyt kun tämä sään mukaan vaihteleva tuotanto lisääntyy, niin tietysti myös kysyntä tälle joustopotentiaalille on valtava, ja arvioidaan, että näiden sähkövarastojen määrä tulee myös kasvamaan merkittävästi. Meillä on tällä hetkellä 87 sähkövaraston liityntäkyselyä yhteisteholtaan tuommoiset 5 gigawattia.
Ja tuossa kuvassa on Suomen ensimmäinen kantaverkkoon liittynyt sähkövarasto Yllikkälän sähköaseman vieressä tuolla Itä-Suomessa, joka liittyi sinne vuonna 2020. Ja lisäksi sitten näin akkuihin perustuvien sähkövarastoratkaisujen ohella on myös näitä pumppuvoimalla suunnitelmia. Esimerkiksi Kemijoki Oy:llä on Pohjois-Suomeen useampia näitä isoja pumppuvoimalaitoshankkeita, joiden kehittymistä sitten myös seuraillaan. Ja yhtä lailla kotitaloudet voi osallistua tietysti joustoon myös esimerkiksi sähköautojen avulla ja sitä kautta vaikuttaa myös siihen omaan sähkölaskuun. No sitten sähkön varastoinnin lisäksi on tietysti lämmityksen varastointiratkaisuja, eli ihan näistä lähtien kiinteistöjen lämminvesivaraista näihin kaukolämpöverkkoihin liittyviin suuren luokan lämpöakkuihin, jotka sitten käyttää joko siihen lämmön varastointiin vettä tai esimerkiksi hiekkaa, mihin sitä lämpöä sidotaan. Ja sitten meillä on isot odotukset myös näihin sähköpolttoaineisiin, eli miten näiden varastointi sitten tulee tarjoamaan joustoa myös kantaverkolle, ja näihin liittyy tietysti vielä epävarmuuksia, että miten nämä varastointitekniikat toteutuu ja tekniikka kehittyy, mutta ensimmäinen vihreän vedyn ja synteettisen metaanin tuotantolaitos on jo rakenteilla Harjavallassa, eli hyvää kehitystä nähdään myös sillä rintamalla. Sitten vielä viimeinen haaste, ennen kuin päästään itse niihin investointeihin, tämä suuntajavaltaisten tai suuntajakytkettyjen laitosten aiheuttamat haasteet, eli meillä poistuu perinteistä tahtikonekäyttöistä sähkön tuotantoa ja korvaantuu näillä suuntajakytkettyillä laitteistoilla, kuten tuuli- ja aurinkovoimalla, ja se sitten vaikuttaa esimerkiksi taajuusstabiiliuteen, jännitestabiiliuteen, resonanssistabiiliuteen ja sähkön laatuun ja suojauksen toimintaan, ja näitä haasteita on sitten pyritty tässä tunnistamaan ja ratkaisemaan. Ja viime vuonnahan nyt ensimmäistä kertaa Suomessa oli hetkellisesti yli puolet tuotannosta suuntajakytkettyä, ja trendi sen kun kasvaa tästä. Ja myös tietysti inertia pienenee sen seurauksena, kun tahtikoneet poistuu tuolta, tai tahtikoneet vähenee kantaverkosta. Ja nyt ollaan tosiaan sitten eri asiantuntijatahojen ja toimijoiden kanssa pyritty ymmärtämään näitä haasteita ja mietitty ratkaisuja. Ja esimerkiksi on otettu käyttöön nyt tämä nopea taajuusreservi FFR, jolla saadaan sitten todella nopeata säätökykyä sinne järjestelmään. Ja sen lisäksi meillä on alettu vaatimaan näitä tahtikoneita vastaavia verkon toimintaa tukevia ominaisuuksia sitten kantaverkkoon liittyjiltä. Ja toivottavasti myös saadaan niitä markkinapaikkoja, mihin sitten tämmöisiä sähköjärjestelmää tukevia palveluita voi tarjota ja hankkia. Ja se edellyttää toki vielä näitä uusia markkinapaikkoja ja hankintasääntöjen määrittelemistä. No sitten on myös teknisiä ratkaisuja olemassa, eli meillä on paraikaa investointi menossa tuolla Kalajoella Jylkän sähköasemalle, jossa on semmoinen yli 1000 megaa pelkästään yhdelle sähköasemalle liittyneenä tuulivoimaa, ja siellä länsirannikolla sitä on muutenkin useamman 1000 megawatin edestä. Ja siellä nyt sitten ensimmäisenä on tullut ongelmia näiden stabiilisuuskysymysten kanssa, ja ollaan investoimassa sinne tämmöinen synkronikompensaattori, joka on käytännössä siis vauhtipyörä, joka lisää inertiaa ja ylläpitää sitä taajuutta ja jännitettä siellä alueella. Ja tämmöisiä laitteistoja ja muita järjestelmää tukevia laitteistoja, kuten Statcom ja SVC-laitteita tulee jatkossakin olemaan enemmän ja enemmän tässä meidän investointisuunnitelmassa mukana. Ja vielä nähdään vähän sitä kasvua, että miten nämä suuntajakytketyt laitteet meidän arvion mukaan lisääntyy järjestelmässä, niin jos lähdetään liikkeelle, mitä vuonna 2019 oli, niin 10% vuoden tunneista meillä oli suuntajakytkettyä tuotantoa tai tuossa 20% paikkeilla kokonaistuotannosta. Viime vuonna se oli jo yli 30%, ja nyt kun mennään pidemmälle tulevaisuuteen, niin 2031 meillä olisi jo tuommoinen 20% vuoden tunneista järjestelmän sähkön tuotanto suuntajakytkettyä 80% osuudella, eli suurin osa tuotannosta tulee olemaan suuntajakytkettyä ja vaatii sitten myös meiltä kaikenlaisia
toimenpiteitä tämän järjestelmän hallinnassa. Näin. No nyt ollaan pitkä alustus päästy siihen pisteeseen, että mennään seuraavaksi tähän itse investointisuunnitelmaan. Annetaan Juhanille pieni hengähdystauto, voit No niin. ottaa vaikka vettä sieltä. Tiedoksi tuosta, kun puhuit sähkön tuotannosta ja miten se on lisääntynyt huomattavan paljon, niin laitoin tiedoksi tuonne chatin puolellekin, että tällä viikolla saatiin uusi sähkön tuotannon ennätys, joka itse asiassa on nyt jo yli 14 000 megawattia. Eli se aikaisempi ennätys ylittyi yli 1000 megawatilla, mikä oli tuossa marraskuun alussa. Eli tämä vauhti on ollut aika kova niin kuin sähkön tuotannon puolella, mitä on tässä tapahtunut. Ja samanlainen jatkuu vielä sitten tulevina vuosina. Eli siinä mielessä me ollaan muututtu sähkön kuluttajasta sähkön tuottajaksi aika pitkälti. Ja se näkyy nyt sitten tässä meidän uusina ennätyksinä. Mutta muita kysymyksiä täällä ei ole oikeastaan ollut, niin voit lähteä käymään läpi sitten, että mitä verkkoon vahvistuksia tehdään nyt tämän suunnitelman mukaan. Joo, hyvä. Ja tosiaan se oli se 3000 megawatin edestä, mitä arvioidaan, että tuotanto vaan kasvaa joka vuosi, niin siitä voi olettaa, että myös nuo tuotantoennätykset paukkuu tässä varmaan jokainen vuosi, kun eteenpäin mennään. Varmaan vielä tämän talven aikana. Toivottavasti. Mutta lähdetään sitten liikkeelle näin investointien osalta siitä, että mitä se kantaverkko on tällä hetkellä. Eli meillähän on nyt jälleenhankinta-arvona 5,4 miljardia kantaverkko-omaisuutta ja siitä voimajohtoja on tuommoinen vajaa 3 miljardia ja sähköasemomaisuutta reilu 1,5 miljardia. 14 400 kilsaa voimajohtoja ja 121 sähköasemaa. Sitten on varavoimaa ja näitä rajasiirtoyhteyksiä. Ja se, minkä takia halusin näyttää nyt tämän olemassa olevan verkko-omaisuuden arvon, niin johtuu siitä, että kun katsotaan nyt tätä meidän vuosien 2024-2033 investointisuunnitelmaa, niin tämähän on kokonaisarvoltaan noin 4 miljardia, eli me melkein rakennetaan rahassa mitattuna toinen kantaverkko tähän rinnalle seuraavan 10 vuoden aikana. 6100 kilsaa uutta voimajohtoa ja 46 uutta sähköasemaa. 80% näistä hankkeista tulee olemaan uusinvestointeja, 20% korvausinvestointeja. Aikaisemmin tämä suhdeluku oli 50-50, eli käytännössä me ylläpidettiin olemassa olevaa kantaverkkoa. Ja investointitaso, joka oli noin 100 miljoonaa, niin vastasi suurin piirtein kantaverkon poistoja. Mutta nyt sitten jatkossa niin huomattava osa on näitä uusinvestointeja. Ja taas jos katsotaan vähän menneisyyteen, niin 2 vuotta sitten, kun oli tämä sama webinaaritilaisuus, niin silloin meillä oli arvio, että tuo 10 vuoden investointisuunnitelma olisi 2,1 miljardia ja se on nyt sitten tuplaantunut. Ja jos muistellaan vielä esityksen alussa, kun käytiin läpi niitä liityntäkyselyiden kasvuvauhtia, niin nehän oli 3-kertaistunut. Eli siinä mielessä vahva kasvutrendi näkyy tässäkin ja aiheutuu nimenomaan sieltä liityntäkyselyhankkeista. No sitten niihin itse investointeihin, eli tässä on nyt sitten nämä 400 kilovoltin pääsiirtoverkon investointitarpeet, joita me nähdään seuraavalle 10 vuodelle. Jos katsotaan isossa kuvassa, mitä nämä käsittää, niin meillä on, jos lähdetään pohjoisesta liikkeelle, niin tulossa tänne nämä uudet Ruotsin vaihtosähköyhteydet, eli Aurora Line 1 ja 2, jotka edellyttää sitten myös kantaverkon vahvistamista tänne Kemi-Oulujan poikkileikkaukseen. Ja yhtä lailla nämä uudet 400 kilovoltin voimajohdot täältä pohjoisesta niin mahdollistaa sitä sähkön tuotannon ja teollisuushankkeiden liittämistä tänne koko Pohjois-Suomeen. Eli rakennetaan sitä perustaa täältä pohjoisesta etelään ja se sitten mahdollistaa myös niitä uusia hankkeita. No sitten tullaan tähän Oulujen korkeudelle. Täällä meillä on nyt sitä ikääntynyttä 220 kilovoltin verkkoa, jota uusitaan 400 kilovoltin verkolla ja lisäksi täällä on tuulivoimahankkeita, jotka suunnittelee omaa liityntäjohtoa 400 kilovoltilla ja siinä on ajatuksena, että se voitaisiin sitten ottaa osaksi kantaverkkoa myöhemmin ja rakentaa tämmöinen rengasyhteys tänne Kainuun pohjoisosiin, johon sitten myös on mahdollista liittää näitä Kainuun pohjoispuolella olevia, Rovaniemen eteläpuolella olevia uusia tuotantohankkeita.
No sitten jatketaan sitä perustan rakentamista edelleen kohti sitä etelän kulutuskeskittymää, eli meillä tulee näitä uusia Keski-Suomen poikkileikkauksen 400 kV voimajohtoja. Meillä tulee toinen metsälinja, sitten tulee tämmöinen harjulinja ja sitten on paraikaa rakenteella tämä toinen järvilinja tänne idemmäs. No sitten se toinen painopistealue on tämä länsirannikko, eli sinne nyt on rakenteella valtava määrä uutta tuulivoimaa ja sieltä sitten tarvii myös näitä purkuputkia rakentaa ulos. Eli meillä on tulossa täältä Kalajoelta yksi 400 kV voimajohto aina Etelä-Suomeen asti ja toinen sitten täältä Kristinestadin alueelta. Ja sen lisäksi meillä on sitten vahvistustarpeita täällä Etelä-Suomessa, Turun alueella, pääkaupunkiseudulla ja sitten ollaan Inkoon suunnassa. Ja ilmeisesti on kommenttia saatu. Joo, kyllä se ehkä näkyy, kun tässä on nämä meidän pääsiirtoverkon investoinnit, niin just osuva kysymys ehkä tähän liittyen, että sitten täällä kysymyksenä näistä metsien hiilinieluista ja tehokasta maankäytöstä. Että tämä on niin kuin nousemassa meille tietysti, Juhani, ollaan keskusteltukin tärkeäksi tekijäksi, niin voidaanko jollakin tavalla säästää alueita tietyillä toimenpiteillä. Ja täällä on esimerkiksi 2 toimenpidettä tarjottu esimerkkinä, että onko mahdollista samaa johtoa oikein sijoittaa enemmän siirtokapasiteettia, pylväitä korkeammaksi tai sitten yhteiskäyttöjä tai muita vastaavia. Ja sitten toisinpäin sitten, että nyt aurinkovoimat vie sitten erillistä aluetta tuolta johtokatujen alta, niin olisiko nämä sitten voinut sijoittaa vaikka sinne johtokadun alle sitten, että miten näet sitten, Juhani, näistä tai haluaako Aki näihin vastata? No, mä voin tästä vaikka ensin, Aki voi sitten vielä jatkaa, jos tulee mieleen täsmennettävää, mutta noista 400 kV yhteispylväsratkaisuista, eli jos rakennetaan 2 400 kV virtapiiriä samoille pylväille, niin siitä meillä on paraikaa selvitystyö käynnissä ja mahdollisesti pilottiprojektia myös tulossa. Ja jonkun verranhan meillä on tämmöisiä pylväitä myös käytössäkin jo, mutta ei mitään kokonaisia pitkiä siirtoetäisyyksiä. Mutta ongelmana näistä tietysti tulee se, että jos me rakennetaan tämmöisen harustetun putkipylväs-tyyppisen rakenteen tilalle vapaasti seisova voimajohtopylväs, niin se materiaalimäärä on huomattavasti isompi, eli sieltä tietysti tulee myös niitä ympäristövaikutuksia, kun täytyy terästä käyttää huomattavasti enemmän, ja ne on myös paljon kalliimpia tietysti kokonaisuutena, jos vertaa siihen, että on 2 harustettua 400 kV voimajohtoa vierekkäin. Ja toinen haaste on sitten se, että jos me tarvitaan 110 kV virtapiirejä sinne mukaan, niin niitä sitten pystytään lisäämään niille yksittäisille 400 kV pylväsrakenteille, mutta tämmöiselle 400/400 kV-pylväälle niitä on huomattavasti vaikeampi saada sinne mukaan. Että ne on tosi järeitä pylväitä, mitkä sitten kannattelee 2 14 virtapiiriä ja tosi korkeita, että siinä on niin kuin tasapainoilua sitten, että mikä on kokonaisuuden kannalta se ympäristöystävällisin, niin, mutta sitä tuossa selvitetään ja tosiaan pilottihankettakin tulossa. Haluatko Aki tästä vielä täsmentää? No ei oikeastaan tuosta yhteispylväsasiasta. Siinä ne tuli näistä aurinkovoimahankkeista johtoalueelle, niin se on tietysti niin kuin ollaan sitä käyty läpi ja niitä on ehdotettu aika useinkin, mutta siinä on tietysti se, että sitä voimajohtoa pitää päästä korjaamaan jossain vaiheessa ja se on ainakin yksi semmoinen selkeä syy, minkä takia näitä aurinkovoimahankkeita ei olla siellä voimajohtokadulle ja sitten tulee tietysti se, että maanomistus se, että meillä tietysti on vain se käyttöoikeuden supistus siinä ja yli 2 metriä korkeita rakenteita sinne voimajohtokadulle ei voida tehdä. Mutta varmaan niin kuin tulevaisuudessa tämä keskusteluttaa ihan varmasti, mutta tällä hetkellä ei olla sallittu aurinkovoimahankkeita tähän johtokadulle. No, Jarno vielä jatkaa, niin tuo ykköskohtaa vielä sitten, se on myös usein käyttövarmuusasia, että kuinka
paljon samoja johtoja samoissa pylväissä, että jos tapahtuu joku häiriö tai pylväs kaatuu, niin sitten sitäkin tulee ajatella sitten siinä mielessä, että kuinka paljon voimajohtoja voi samaa yhteen pylvääseen laittaa. Ja aurinkovoimalla osana tietysti tiedetään, että tuolla jossain Espanjassa tai muualla etelämaissa on joskus nähtykin kuvia, missä on paneeleita voimalinjan alla. Meillä on myös toinen asia, että siellä on jäätä sitten siellä johtimissa ja ukkosjohtimissa varsinkin, ja ne talvella sitten tippuu sieltä alas ja ne todennäköisesti kyllä rikkoisi ne paneelit aika varmasti, eli sekään ei ole sitten oikein hyvä ratkaisu sitten siinä mielessä. Mutta tänne tuli heti toinen kysymys, niin päästään tuonne Itä-Suomen puoleen ja siihen liittyen tuli kysymys, että miten nämä Itä-Suomen 400 kilovoltin investoinnit ja niihin liittyvät asiat sitten, että siellä on mahdollisuuksia sitten tulevaisuudessa nähtävissä, mitä pystyisi hyödyntämään ja siihen niitä sähkön siirtokapasiteettia ja sitä potentiaalia, niin onko sitä arvioitu? Tiedän, Juhani, että sinulla tulee vähän myöhemmin tätä asiaa kyllä siellä, mutta haluatko nyt jo vastata tai Akin vai odotetaanko vähän vielä? No, tämä tuli oikein hyvä kohtaa tämä kysymys, nimittäin seuraava sivu meillä on sattumoisin Itä-Suomi karttakuvana tässä. Vähän niin kuin tilattuna kysymyksenä, kiitoksia. Joo, mutta jos nyt vielä isossa kuvassa ensin kommentoidaan, niin sehän on todella tervetullutta kaikki sähkön tuotanto ja tietysti myös kulutus Itä-Suomeen, eli tällä hetkellä se näyttää painottuvan vahvasti Länsi-Suomeen ja se olisi tietysti koko järjestelmän kannalta mukavampi hallita, että meillä olisi sitten vähän hajautuneempi se tuotantorakenne. Ja Fingrid on myös valmis kehittämään kantaverkkoa Itä-Suomessa sitä mukaan, kun nämä hankkeet etenee konkreettisesti siihen pisteeseen, että edellyttää niitä uusia voimajohtoja sinne ja vaikea myös tässä kohtaa vielä sinne rakentaa, kun ei tiedä minne sen voimajohdon tulisi kulkea. Eli odotetaan, että ne hankkeet konkretisoituu riittävän pitkälle yhtä lailla kuten muuallakin Suomessa ennen kuin lähdetään investoimaan. Eli tuommoinen 100 kilometrin pituinen 400 kilovoltin voimajohto yksistään maksaa jo noin 200 miljoonaa, 300 miljoonaa euroa, niin ne on isoja investointeja ja tosiaan tehdään niitä vasta sitten, kun on hankkeet niin pitkälle, että voidaan varmistua, että niille voimajohdoille on sitten myös käyttöä ja että ne rakentuu oikeaan paikkaan. Mutta mites, Juhani, kuinka paljon sitä potentiaalia arvioitu? Mehän kantaverkkoyhtiönä tehdään noita ennusteita, mutta onko se Itä-Suomen potentiaali niin kuin CO2 hyödyntämisen tai vedyn osalta niin erityisesti katsottu muuta kuin tässä kartassa näkyy, että nyt sitä on täydennetty palautteiden perusteella tätä kehityskarttaa. Mutta... Joo, no meillähän on tiedossa tietysti suurin osa näistä hankkeista, mitä Suomessa on, ja iso osa, 2/3 niistä hankekyselyistä on luottamuksellisia ja vielä salaisia, eli niitä ei sinänsä kommentoida, mutta potentiaaliahan varmasti on huomattavasti, ja Lappeenrannan yliopisto käsittääkseni on tehnyt laajempiakin selvityksiä siitä, missä ne hankemäärät on ollut, ja se potentiaali nimenomaan on nähty niin kuin todella valtavana, että toivottavasti se konkretisoituu tästä pikkuhiljaa ja päästään sitten kantaverkkoa kehittämään myös siihen suuntaan. Ja nythän meillä näkyy tosiaan tässä tämä Savo-Karjalan alueen investointisuunnitelma ja tuonne ollaan nyt lisätty muutamia näitä pidemmällä olevia reittisuunnitelmia, mitä meillä on Kontiolahden suuntaan, ja näistä sitten katsotaan, että mitkä on niitä järkevimpiä voimajohtoja toteuttaa siinä kohtaa, kun tarve vaatii. Mutta meillä on tosiaan useita erilaisia verkon kehitysvaihtoehtoja sitten pöytälaatikossa, mistä otetaan sen mukaan hankkeita, kun on tarvis. Ja näitä alueellisia investointisuunnitelmiahan on käyty tarkemmin läpi niissä alueellisissa kehittämissuunnitelman tilaisuuksissa tänä vuonna, ja tässä webinaarissa nyt ei käydä tarkemmin jokaista yksittäistä aluetta, siinä menisi sen verran paljon aikaa ja se ei kuitenkaan koko yleisöä sen osalta kiinnostaa, niin painotettiin niihin alueellisiin tilaisuuksiin, mutta esimerkkinä kuitenkin nostin tämän yhden alueen, että tämmöisiä alueellisia investointisuunnitelmakuvia sitten löytyy sieltä kehittämissuunnitelmasta, ja ne on myös tämän materiaalin lisämateriaalina, että jos tulee yksityiskohtaisia kysymyksiä, niin voidaan katsoa niitäkin tässä yhtä hyvin. Ja tuolla nähdään sitten
paljon esimerkiksi sähköasemahankkeita, perusparannuksia, 110 kV verkon hankkeita, uusia liityntäasemia ja näin päin pois. Eli tässä edellisessä kuvassa, kun nähtiin pelkästään tämä 400 kV pääsiirtoverkon investointisuunnitelma, niin sehän ei missään nimessä ole koko totuus, vaan näillä alueilla on huomattavasti sitten muita hankkeita myös ympäri Suomea. Jarno, haluaisin ehkä vielä täydentää, että just tämän esityksen, mikä tullaan julkaisemaan, niin lopussa on sitten nämä kaikki kartat vielä erikseen. Joo, kyllä. Ja me ollaan sitten tehty vielä siihen listaus, että palautteiden perusteella, mitä tarkennuksia on sitten tehty näihin karttoihin. Ne löytyy myös sieltä erikseen. Niin käykää katsomassa teidän omaa aluetta, erityisesti jos joku asia sieltä kiinnostaa, ja olkaa yhteydessä, jos joku on epäselvää, niin katsotaan sitten yhdessä läpi. Joo, ja tiedoksi niille, jotka kuuntelee jälkilähetyksenä tätä, niin tosiaan nämä kaikki karttakuvat löytyy sitten myös sieltä kehittämissuunnitelmasta, niin jos ei tässä ei varmaan jokaista karttakuvaa nyt tässä webinaaritilaisuudessa analysoida, niin sieltä sitten pystyy katsomaan. Näin. No sitten seuraavaksi katsotaan rajasiirtokapasiteetin kehittämistä, eli meillähän on nyt rajasiirtoyhteyksiä Ruotsiin, Norjaan ja Viroon olemassa, ja lähdetään Ruotsista liikkeelle, niin toi Fennoskan 1 merikaapeli, joka on vuonna 1989 käyttöön otettu, niin sillä on tarkoitus mennä nyt ainakin tuonne 2040-luvulle asti. Eli sen käyttöikää on nyt sitten jatkettu. No sitten Aurora Line 1-hanke valmistuu 2025. Se lisää sähkön tuontikapasiteettia Suomeen 800 megawattia ja siirtokapasiteettia Ruotsiin 900 megawattia. Ja sitten tuo Aurora Line 2-hanke on suunnitteilla Svenska Kraftnätin kanssa, ja sen osalta ei sitten ole vielä reitti tai kapasiteetti tiedossa, että se on sen verran aikaisessa vaiheessa vielä se selvitys. No sitten Norjan suuntaa. Pohjois-Norjassa on isoja teollisuushankkeita suunnitteilla ja sähkön tuotantoa, ja he kovasti kaipaa sinne apuja sitten tuosta meidän Norjan yhteydestä, ja heillä on tarkoitus päivittää se tuommoiseksi tasasähköyhteydeksi teholtaan 150 megawattia vuoden 2030 paikkeilla, ja seuraillaan sitten, miten heillä se tarve siellä kehittyy ja aikataulu sitten toteutuu. Ja Viron osalta Estlink 3, joka oli vielä tuossa muutama kuukausi sitten suunniteltu vuodelle 2032, niin se on nyt sitten Eleringin kanssa käytyjen keskustelujen perusteella siirtynyt vuodelle 2035, eli se on nyt sitten poistunut myös tästä meidän kehittämissuunnitelman 10 vuoden aikaikkunasta, mutta on edelleen tulossa sitten siellä muutaman vuoden myöhemmin. Ja siitä ei myös ole kapasiteetti vielä tiedossa, että se on sen verran aikaisessa vaiheessa myös se selvitys. Ja sitten katsotaan vielä kuvana, että miten tämä rajasiirtokapasiteetti kokonaisuutena tulee kehittymään, niin jos lähdetään tästä nykyhetkestä liikkeelle, tai oikeastaan viime vuodesta, niin tuossa viime vuoden toukokuussahan nyt sitten tämä Venäjän siirto loppui, se näkyy täällä muutoksena täällä meidän rajasiirtokapasiteetissa. Sitten tämä seuraava pieni pykälä on tuo Norjan yhteyden kaupallinen käyttöönotto, että se on arvioilta 25 loppuun mennessä sitten kaupallisessa käytössä. Sitten meillä on tämä Aurora Line 1-hanke tulossa 25 loppuun mennessä, ja sitten täällä 2032 lopussa olisi tämä Aurora Line 2-hanke. Ja sitten vielä vähän rahamääriä, eli minkälaisia investointitasoja tämä kehittämissuunnitelma nyt sitten tarkoittaa, niin aiemmin ollaan totuttu siihen noin 100 miljoonan euron vuosittaiseen investointitahtiin, ja nyt tänä vuonna mennään jo yli 300 miljoonan euron, ja siitä eteenpäin sitten aina tuonne yli 0,5 miljardiin per vuosi, eli investointitahti nousee 4 jopa 5-kertaiseksi siihen verrattuna, mihin on aiemmin totuttu. Eli töitä riittää sitten näiden toteuttamisen osalta. Sitten meillä on vielä yksi kappale jäljellä tätä esitystä, eli katsotaan seuraavaksi näitä vuoden 1933 jälkeisiä hankkeita. Onko Jarno tullut mitään uutta kommenttia tai kysymystä tähän kohtaan? Ei ole tullut, ja miettikää, voidaan sitten suullisestikin, jos haluatte, niin kysyä voi kyllä, että vaikka tämän osuuden jälkeen vaikka. Jos joo, meillä on siinä on vähän aikaa varattu kysymyksille, että jos ei nyt tule vielä mieleen, niin
palataan sitten vielä, mutta tällä hetkellä ei ole kysymyksiä, niin menee vaan tähän viimeiseenkin osuuteen, niin katsotaan sen jälkeen, jos vielä on jollakin kysyttävää. No niin, katsotaan tämä vielä läpi. Eli aiemmin mainitsinkin jo siitä visiotyöstä, mitä Fingrid tekee, niin meillä on nyt tänä vuonna valmistunut myös tämä sähköjärjestelmävisio, jossa on sitten arvioitu erilaisia tulevaisuuden skenaarioita ja sitä, minkälaisia kantaverkkovahvistuksia näissä skenaarioissa sitten tarvittaisiin Suomeen. Ja kokonaisuutena tässä tarkastelussa on arvioitu, että siirtotarpeet edelleen kasvaa sen 2033 vuoden jälkeenkin, ja erityisesti siinä tapauksessa, jos tätä sähkön ja siitä jalostettujen polttoaineiden tuotantoa sitten kasvatetaan selvästi, ja sitä myötä sitten nämä siirtotarpeet voi kasvaa hyvin suuriksi. Ja se, että mitkä näistä voimajohtotarpeista sitten toteutuu, niin riippuu paljon siitä, että miten ne eri alueet Suomessa kehittyy ja miten ne hankkeet etenee. Ja nämä reitit ja voimajohtojen päätepisteet sitten tarkentuu näiden hankkeiden sijoittumisen ja etenemisen perusteella. Ja tuolta löytyy vielä tuo sähköjärjestelmävisio meidän verkkosivuilta, linkki näkyy tuossa alareunassa. Sitten vielä lopuksi katsotaan nämä hankkeet, mitä me tällä hetkellä nähdään, että voisi toteutua sitten viimeistään tuossa 2033 jälkeen. Eli jos lähdetään ylhäältä liikkeelle, niin meillä on täällä tämä niin sanottu Lapin 400 kV rengas. Eli tällä hetkellähän tässä kulkee 220 kV verkko ja sen rinnalle on sitten hahmoteltu tämmöistä 400 kV rengasta siltä varalta, että toi tuulivoima lähtee vahvasti liikkeelle Pohjois-Suomessa ja tarvitaan sinne lisää siirtokapasiteettia. Ja käytännössähän tämä todennäköisesti rakentuisi tuulivoiman 400 liityntäjohtojen pohjalta, eli ensimmäiset hankkeet kun rakentaa sitten liityntäjohtoja sinne Rovaniemen tasolla oleville Petäjäskosken ja Pirttikosken sähköasemille, niin siitä pohjalta on sitten mahdollista myös kehittää niitä osaksi kantaverkkoa, jos näyttää siltä, että se on järkevää. Sitten meillä on sieltä Rovaniemen tasolta etelää, Pirttikosken sähköasemalta Pudasjärven ja Koillismaan kautta tänne Kainuuseen suunnitteilla 400 kV voimajohto, jolla olisi mahdollista sitten myös kasvattaa edelleen sitä Pohjois-Suomen siirtokapasiteettia kohti etelää ja liittää niitä Pudasjärven ja Koillismaan alueen tuulivoimahankkeita kantaverkkoon. Ja lisäksi tuossa on sitten tuo G-hanke, on nykyisten tuulivoimahankkeiden suunnittelema liityntäjohto tuonne Hervan uudelle sähköasemalle, ja se olisi sitten mahdollisesti kanssa hyödynnettävissä osana kantaverkkoa. Oliko Jarnolla kommentteja täällä? Oli nyt saatiin, kiitoksia. Oikein pingataan kysymyksiä, ne tuli hyviä kysymyksiä taas pari kappaletta. Voisi ehkä Akille heittää tämän kysymyksen, että miten tätä on, kun näkyy tätä meidän investointisuunnitelmaa huomattava suuri ja sitten vielä tätä jälkeistäkin elämää, niin miten nämä rahoitetaan nämä investoinnit? Mitä sinä Aki sanot, mistä se raha löytyy? No tietysti rahoitus tulee markkinoilta tuolta ja sitten se, että tässä niin kuin poistotasot kasvaa ja me tietysti joudutaan maksamaan näitä, mutta tämä on aika hyvin tasapainossa ja hallinnassa kaiken kaikkiaan, mutta se tietysti uhkapilviä tähän muodostaa tämä mahdollinen regulaation muutokset, mitä tässä on tullut ja ollaan näistä regulaatio suuntaviivoista tai päätöksistä niin laadittu vastineemme ja Energiavirasto ja odotetaan nyt sitten, että miten tämä toimintaympäristö sen asian osalta tulee kehittymään. Että mielenkiintoisia aikoja eletään. Asia on vielä kesken. Mites olisiko tämä sitten Juhanille, että insinöörit, me tykätään sitä, että uusiakin asioita tutkitaan. Miten nämä HVDC-asiat sitten niin kuin pitkissä siirtoetäisyyksissä? Täällä nyt näyttää olevan meillä kumminkin AC-johtajat, että mites näet, että olisiko se mahdollisuus meilläkin joskus maan sisällä, niin kuin Ruotsissa on jo olemassa, tai sitten tulisiko näillä tuulivoimatoimijoilla olemaan sitten HVDC-yhteyksiä? Kyllähän sitä aina välillä pohditaan, että olisiko tämmöinen yksi järeä pohjois-eteläsuuntainen tasasähköyhteys järkevä, mutta se on tietysti tosi iso muutos tähän meidän
teknologiapalettiin, mitä ollaan käytetty. Et tietysti rajayhteyksillähän meillä on näitä HVDC-yhteyksiä ja HVDC-asemia, mutta seurataan tilannetta, että ehkä joskus tulevaisuudessa, mutta ei nyt ainakaan vielä ole semmoisia investointeja suunnitteilla. Mutta on se mahdollista ja tietysti nämä merituulivoimahankkeet on semmoisia, että ehkä sieltä se tarve voisi sitten seuraavana tai ensimmäisenä tulla, jos siihen sitten mennään täällä maan sisällä. Niin, ja merituulilla tosissaan niin heidän liittynät sitten ja heidän liittymisjohdot niin on ne liittyjien vastuulla. Et sitten meillä on tuolla Mannermaan alueella sitten katsotaan ne liittymispisteet ja kehitetään sitä verkkoa, niin ne liittymisjohdot tulee merituulilla aina itsensä toteutettavissa. Nyt sinä mainitsit vähän, Aki, sitä regulaatiomallia, niin täältä herättiin heti näköjään asiaa, että mites nämä kehityssuunnitelmat, arvasin melkein, että tämä kysymys voi tulla, niin miten tämä vaikuttaa nyt sitten tämä mahdollisesti isossa kuvassa tämä muutos sitten näihin meidän vahvoihin kehityssuunnitelmiin ja investointiohjelmiin? No joudutaan tässä tietysti, että jos esitys toteutuu sellaisena, niin joudutaan harkitsemaan kyllä, että miten tämä rahoituspuoli kaiken kaikkiaan toteutuu tai pystytään hoitamaan ja sitten arvioidaan, että mitä me tehdään tuolle meidän investointiohjelmalle kaiken kaikkiaan. Eli niin kuin sanoin, että eletään mielenkiintoisia aikoja ja katsotaan, mitä se vaikuttaa. Mutta Juhani, oliko sinulla vielä käytävänä läpi näitä yhteistarpeita? Pääsitkö sinä ihan tuohon loppuun? Joo, vielä muutama tuossa ja kommentoidaan vielä äskeisiä, että tosiaan toivotaan, että se regulaatiomalli tukisi mahdollisimman hyvin näitä investointeja ja edesauttaisi tätä energiamurrosta ja näitä investointeja, että saataisiin niitä Suomeen sitten mahdollisimman hyvin, niin se on isossa roolissa kyllä tämä kokonaiskuvassa. Mutta jos katsotaan vielä nämä loput 33 vuoden jälkeiset mahdolliset voimajohtohankkeet, mitä nyt on näköpiirissä, niin sitten meillä on seuraavana, kun mennään taas täältä Oulujen tasolta etelämmäs, niin nämä nykyiset jokilinjat, jotka on 2-osajohtimista rakennetta. Suurin osahan noista pääsiirtolinjoista on 3-osajohtimen rakenteisia, ja nyt nähdään, että nämä sitten on tulossa pikkuhiljaa pullonkaulaksi tässä pohjois-eteläsuuntaisessa siirrossa ja edellyttää vahvistamista. Ja sitten edelleen toi Seinäjoki-Ulvila-yhteys tai Seinäjoki-Alajärvi-Ulvila-yhteys on 2-osajohtimen rakennetta ja sitä sitten mahdollisesti myös pitää vahvistaa. No sitten meillä on nämä muutama katkoviivalla tehty ympyröity alue, niin lähdetään tästä lännen alueesta liikkeelle, niin täällähän on nyt sitten paljon isoja teollisuusinvestointisuunnitelmia, merituulivoimahankkeita ja riippuen ihan miten ne toteutuu, niin sen mukaan sitten täytyy rakentaa myös voimajohtoja, mutta vielä ei tiedetä yhtään, että mistä mihin ne pitää rakentaa ja seurataan tilannetta ja tehdään erilaisia vaihtoehtoisia suunnitelmia, mutta todennäköisesti jotain tuonne alueelle sitten täytyy tehdä ja mahdollisesti aika paljonkin tässä 30-luvulla ja sen jälkeen. Ja sitten Itä-Suomessa sama homma, eli siellä on myös useita voimajohtoreittejä suunnitteilla, mutta ei vielä tiedetä, mitkä olisi sitten ne, mitä täytyy toteuttaa. Ja tällä hetkellä todennäköisimmältä näyttää toi Huutokoski-Kontiolahti voimajohto, joka sitten voisi olla ensimmäinen 400 kilovoltin yhteys sinne idemmäs Itä-Suomeen. Ja sitten meillä on vielä täältä länsirannikolta etelää nähtävissä muita voimajohtotarpeita, eli edelleen kasvatetaan siirtokapasiteettia sieltä lännestä etelään ja sitten myös Turun aluetta vahvistetaan ja mennään kohti sitten myös sitä Estlink 3 yhteyttä ja sen vaatimia vahvistustarpeita. Ja nekin taitaa aika pitkälti riippua just niistä merituulihankkeista, mitä nyt esimerkiksi Metsähallitus on nyt huutokauppaamassa, niin miten ne toteutuu ja miten ne vaikuttaa, niin niihin tulee sitten varautumaan ja niissä on toteutusajat kumminkin aika pitkiä. Ollaan täällä niin kuin jo hereillä niidenkin osalta. Kyllä. Mutta nyt päästiin loppuun ja täällä on tosiaan lisämateriaalissa, mä vielä näytän niin näitä muutoksia, mitä ollaan tehty sitten sen luonnoksen jälkeen, niin näihin voi tutustua. Nämä löytyy kattavammin sieltä vastineesta, mikä ollaan sitten tehty niihin lausuntoihin ja vastine löytyy tosiaan sieltä Fingridin verkkosivuilta, niin se kannattaa katsoa läpi myös.
Mutta meillä olisi 20 minuuttia mun kellon mukaan vielä lähetysaikaa jäljellä, niin jos on jotain kysymyksiä tai kommentteja, niin nyt olisi hyvä aikaa käydä keskustelua vielä. Eli sana on vapaa siinä mielessä ja voi chatin puolellakin kysyä, jos haluaa, niin kättä ylös, niin otetaan tuonne myös livenä kysymyksiä, jos tulee jotain mieleen. Vaikka tästä meidän suunnitteluprosessistakin meille otetaan varmaan vastaan näkemyksiä tai sitten jostain tietystä kohteesta. Tietysti kehuakin saa niin kuin omat kaverit. Tuolla jo näköjään Antero on jo kehumassa asiakaspäällikkönä siinä tietysti, mutta tätä on ollut tekemässä muutakin kuin jätkät sitten, että sen verran tarkennetaan, että tämä on ihan sekä että siinä mielessä nyt on 2 vuoden suunnitelma, mutta niinhän se Aki ja Juhani menee sitten, että tämä ei ole mikään kiveen hakattu suunnitelma, eli koko ajan seurataan niitä uusia suunnitelmia ja regulaatiota ja kaikkea, mitä tässä ympärillä tapahtuu. Kun tapahtuu paljon, niin pystytään reagoimaan sitten tällä suunnitelmalla nopeammin kuin 2 vuoden aikasyksyllä, eikö niin? Juuri näin, että suunnittelutyö jatkuu jo tänään täällä, että mietitään miten saadaan takattua näitä tulevia tarpeita sitten, niin joka päivä tehdään työtä sitten. Ja tämän kantaverkon kehittämissuunnitelman osalta, niin tämähän on tämmöinen joka toinen vuosi julkaistava dokumentti. Ja nyt kun ollaan vuodessa 2023, niin 2025 sitten taas tulee seuraava tämmöinen vastaavanlainen raportti. Mutta voidaan melkein lyödä vetoa, kun Juhani näytti tuossa minkälainen on edellinen, niin varmaan se seuraavakin tulee taas sitten elämään tässä ajan saatossa. Eli siinä mielessä ollaan muutoksen edessä jatkuvasti, niin päivitetään suunnitelmia tarpeen mukaan. Katsotaan, tuleeko sieltä vielä Antero vielä kommentoi, että tämä on vähän niin kuin ikkunoiden peseminen. Kyllä juuri näin, että kun me saadaan tämä valmiiksi, niin voi olla, että nyt kun se on julkaistu, niin se on ensi viikolla sitten osittain vanha, mutta sen takia tätä investointisuunnitelmaa päivitetään ja ollaan siinä mukana. Ja teidän asiakkaiden kanssa sitä tehdään yhteistyössä, eli jos teille tulee joku asia, mitä haluatte jollakin alueella katsoa tarkemmin läpi, niin olkaa meihin asiakaspäällikköihin yhteydessä ja verkkosuunnittelijat on tietysti aktiivisesti siinä mukana myös tekemässä yhteistyötä, että löydetään ne ratkaisut, millä mahdollistetaan sitten kaikki ne liitynnät, mitkä on suunnitelmissa. Tuleeko Juhanilla vielä jotain mieleen? Joo, ei muuta kuin kiitos kaikille osanotosta ja osallistumisesta tähän prosessiin. Niin jos ei meillä ole kysymyksiä. Materiaali tulee meidän nettisivuille, kalvosarja sekä myös tämä webinaari sitten, että tätä voi jälkilähetyksenä nautiskella vaikka sitten perjantai-iltana kotona puolison kanssa sitten, tämä on perinteinen punaviinilasin kanssa, mutta muutenkin, niin käykää sieltä katsomassa, joku vielä epäselvää ja tähän voi hyvin palata. Ja tiedoksi vielä, että tämä tekstitetään myös englanniksi sitten sinne YouTubeen, niin sieltä voi sitten myös englannin kielellä katsoa tämän esityksen läpi tai tekstityksellä. Kyllä. No niin. Me kiiretään ja jatketaan tätä työtä, millä mahdollistetaan sitten tätä siirtymää, niin kaikilla meillä tässä on oma rooli ja tekeminen. Kyllä. Laitetaan linkit tulemaan kyllä perästäpäin sitten tiedoksi näistä esityksistä. Kiitokset omasta puolesta.